Niin, morjesta. Nyt sitä mennään, nyt sitä mennään. Minun kahvikuppi melkein kaajettiin. Kello on minuutin yli 9. Ja tää on nyt sitten päivä ensimmäinen. Otetaan viikonpäivätkin nyt käyttöön, niin on helppo muistaa. Eli nyt on maanantai. Ja teillähän tää tulee sitten tietenkin vähän myöhässä nämä, mutta niin, nyt on maanantai. Ja matkaa meillä on 715 mailia. Se on meille pitkä matka. Se edellinen ylitys oli 368 mailia. Se piskaa lähen ylitys. Ja nyt on se... Eikö se ole yli... Onko se tuplat? Se on aika lailla tuplat muuten. Niin se onkin muuten. Mutta meillä on semmoinen, että jos tuo sää nyt pitäisi vähänkään paikkansa niin kuin tuulten suhteen, niin meidän pitäisi tänään päästä kohtuu hyvin menemään. Huomennakin pitäisi sitten olla meillä ihan, sanotaan, että ok tuuli. Tai se on sivutuuli, se on vähän sillain huono toisaalta. Kun ajattelee, että siinä kumminkin mennään sitä yötäkin, niin siinä sitten joutuu niin kuin ihan oikeasti purjehtimaan. Jos ei sitten oteta myötätuuleen siinä vaiheessa, saisi vähän niin kuin kumminkin pikkusen rauhallisimmin mennä. Tuossa tosiaan, kun tänne tullaan, tuossa on se satama, niin tuossa on nyt ankkuripaikka. Siinä on ollut useita venneitä nyt, isoja ja pieniä. Nyt tässä jännittää ne miekkavallaat sen verran, että päästäisiin tuonne vähän kauemmaksi, kun ilmeisesti niitä nyt ei siellä tuolla 1000 metrin rajalla niinkään ollut, niitä miekkavallaita. Niin päästäisiin sinne. Eli tästä on parikymmentä mailia siihen 1000 metrin rajalle asti. Niin me mennään niin kuin aika lailla kohti suoraan sinne ensin. Vähän näitä mittasuhteita, niin tämä meidän matka on se oli jotakin reilu 1300 kilometriä. Ja mehän nyt, jos me mennään sitä 10-15 kilometriä tunnissa, niin se on niin kuin, tämä matka on periaatteessa pitempi kuin Suomi päästä päähän. Semmoista reipasta hölökkää tai juoksua. Semmoista vauhtia mennään. Muutama kerran sydän on käynyt kurkussa ja tuli siihen tulokseen, että tämä 20 mailin aikana, että päästään tuonne vähän kauemmaksi, niin kerkiä kaikki sydämenlyönnit tulla, mitä koko matkan aikana sitten tulee. Ruvetaan kohta olleen tuossa 1000 metrin rajalla. Siihen ei ole enää kuin maili suurin piirtein. Ja pari kalastusalustossa on tuolla nuin. Ja sitten tuolla on kans kaksi kalastusalusta. Menevät tuota 1000 metrin rajaa. Sitten siinä tulee laivaväylä ja siellä meni useampi laiva sitten. Mutta en tiedä, että sammutaanko mä sitten ton... Kun ollaan tuolla riittävän kaukana, niin sammutaanko mä tuon aissin kokonaan. Kaikkia sähköä kuluttavat laitteet. Aurinko ei nimittäin paista ja sehän ei tule riittää lähellekään sitten meillä sähkö. Tai akkuisa virta, jos ei tuu mistään lisää. Hyvää vauhtia purjeella mennään. 7 ja 9 välillä. 6 metriä sekunnissa tuulee. 46 asteesta tulee tuuli, eli vasta tuuleen mennään. Tää säähän tosiaan sillä, että me nyt mennään tonne, olikohan se 240 asteessa, eli pikkusen ei ihan suoraan länteen, niin tällä hetkellä, niin nyt se tulee sieltä 45 ja 50 väliltä tuo tuuli. Ja jonkun ajan päästä sitten otetaan asteita, että varmaan mennään jonnekin 200. Se rupeaa enempi tulee sivusta, tuo tuuli. Ja jossakin vaiheessa, ehkä parin päivän parin päästä, niin sitten käännytään
lähdetään menemään niin kuin suoraan sitä Maderaa kohti. Ja sen takia näin, koska täällä on, jos mentäisiin tuohon suuntaan nyt suoraan, niin se on kova tuuli siellä. Siellä on keltaisella niin kuin tuulet. Ja me ei halua sinne mennä. Ja nyt kun me mennään tänne päin, niin me pysytään tässä vihreän rajalla. Tuuli on kohtuullinen. Lisäksi, jos sattuu, että tämä muuttuukin, että tämäkin menee tosi kovaksi tämä keli, niin sitten meillä on varaa lähteä menemään suoraan myötätuuleen. Kun myötätuuleen me nyt pystytään olemaan melko kovassakin kelissä. Kello on jo puoli 11, eikö puoli 12 kello. Ja sehän tietenkin rupeaa olemaan jo näläkä. Eikä se auta ruveta syömään jotakin. Onneksi se ensimmäinen sitä rupeaa satamaan, vaan onneksi ei vielä satanut, niin ei tarvi olla koko matkaa märkänä. Tää varmaan lämmitintä pitää sitten päällä, jos kastuu kamppeet kaikki. No niin, jovuttiinpa. Vähän jännittää tota laivaa. Se on jännä, kun se oli 12 mailin päässä meistä. Ja nyt se on kumminkin noin lähellä. Periaatteessa niin tosi läheltä mentiin, vaikka oli 12 mailin päässä jossakin vaiheessa siinä, kun mä näin sen. Syötiin spagettia ja jauhelihakastiketta. Ai että oli kuule hyvää. Se rauhoittui tuo keli. Ja siinä sitten ruvettiin miettimään, että mitä ruokaa tehdään. Ja siinä mietittiin. Minä sitten joutuin sanomaan, että no me ei nyt jo tekemään sitä, että se kohta taas keikuttaa. Niin varmaan taas se kaikista pahin keikutuskohta. Niin silloin kun tehtiin sitä ruokaa. Nyt kun on saatu syötyä ruuat, niin taas rauhoittu. Mikä siinä? Me on mietitty, että mikä se on, että kun tuonne alas ruvetaan, mennään tekemään ruokaa, niin silloin rupeaa pomppimaan. Mutta tuuli on 5 ja 7 välillä ja vauhti meillä on 6 ja 7 välillä. Ei haittaa, vaikka olisi ollut vähän kovempi tämä keli niin tuulen suhteen, mutta koitetaan nyt nauttia tästä. Se riittääkö me ollaan viimeistään lauantaina perillä. Säikätti tuommoinen kelluva kontti tuolla keskellä merta. Nyt näkyy taas siinä kuvassa vähän. Joo, ei ole joutunut missään näin paljon väistelemään näitä laivoja. Tuossa on semmoinen, että kun me ei ole ihan varmoja, että näkeekö ne mitään meitä tai kiinnostaako ne noita laivoja täällä, niin tämä meidän homma. Niin tuolla takana on tuommoinen 400 metriä pitkä 60 leviä alus. Se vejettiin ihan nokaa eestä ja tuntui ainakin siltä. Siinä on tuolla tuo yksi alus, niin sitä joudutaan nyt sillä lailla väistämään, että me mennään samaan suuntaan sen kanssa. Että se menee meistä ohi, että me päästään. Ei myös keretty sen etupuolelta ja meillä kun on tuo keulan kenua paikalla, niin me ei jaksa sitä repiä sisälle, että me voitaisiin mennä tuon perän kautta. Kun me ei päästä siihen suuntaan, kun se tuulee sieltä. Niin. Tuolla menee, tuossa menee. Se on semmoinen highway täällä, jos katsotta. Niin. No, mitä tämä nyt? Nämä vähän kauan. Ja siellä on seuraava alus taas, tuolla. Ei tästä tullut mitään. Tuolla meni, no nuo ei haitanut, mutta täällä menee tuolla. Ja tämmösiä, kato, muureja tulee vastaan, niin sitten näiden seassa yrität mennä. Ja tuo on taas meidän haittana tuolla, kun me lähdetään menneet tuohon suuntaan. Tuo distanssi tuli lisääntyi sen takia, kun mä jouduin, tai että mä kävin sammuksissa tämä laite, niin piti sitten ottaa uudestaan se reititys. Niin se sitten kävi maissa. Tästä on 50 mailia maahan. 662,7 jäljellä ja ei ole kummonen vauhti. 150 tuntia tällä vauhilla. No niin, hyvin ollaan tultu. 70 mailia ja keskinopeuskin on ollut varmaan ihan hyvää.
Ei tosiaan ihan tarkkaan tiedä, kun se kävi sammuksessa tuo laite. Laivoja ollaan tosiaan väistelty ja taas on tuolla yksi laiva tulossa kylykkeen. Tällä vauhilla niin mulla on niin kuin 4 reittipistettä laitettu tähän. Niin vielä ollaan niin kuin aikataulussa, että jos tämä pysyy meillä vauhtina, niin me ollaan aamulla sillä reittipisteellä, mistä sitten lähdetään seuraavalle reittipisteelle. Mutta se nyt se loppu nyt ei mene ihan sillä lailla, että se hiastuu sitten se vauhti. Jos säät pysyy tämmöisenä. Ja meidän säätieteilijältä tulikin jo viesti, että tiistain sää on pysynyt samana. Ja se tieto meille tässä vaiheessa riittää. Ja vielä sen verran, että aurinkokinhan on laskemassa, eli kello on jo 8:30. Meidän pitää pikkuhiljaa ruveta tekemään iltatoimia, etsiä ottolamppu itseässä. Niin selvitään tämä yö ja sittenhän se taas aamu on. Kun aamu taas valkenee, niin eiköhän se sitten taas ole mukavempaa. Mutta nuo yöt on vähän semmoisia, että ne ei ole mitään nautintoja. Liekkö kellekään. Aurinko on sinne laskemassa. Toivottavasti on rauhallinen yö. Pikkusen humpaa. Todennäköisesti tilttaa. No. Ei vielä tiltanut, vaan varoitti vaan, että mennään väärään suuntaan. Perään aalto, aina kun tulee tämmönen isompi, niin se kääntää tätä venettä. Mutta minä en ole ihan varma, että joudutaanko tuotakin väistää, mikä tuolla on. Ette te varmaan ehkä näe sitä, mutta siellähän se näkyy vähän. Hernekeittoahan me syötiin. Ja tuhtileipä. Että jos jaksais valvoa sinne jonnekin 3-4 asti, niin pääsis sitten nukkuun. Sehän kattoin tuosta omasta kellosta vaan, siinä on semmoinen, näkyy nuo auringon nousut ja laskut, niin näytti, että aika nopeaa se niin laskee ja tulee nopeaa pimiä tällä alueella. Että se ei jää sillä lailla niin oottelee sitä pimiä, vaan se tulee sitten. Nyt se just varmaan laskee, niin ei varmaan mene pitkään, niin 30 minuuttia, niin on jo ihan pimiä. Olisiko näin? Se jää nähtäväksi. Tilttaako? Mutta hei, jos yöllä ei tapahdu mitään kummallista, niin mehän nähdään sitten aamulla. Ja sehän on vaan semmonen teille tämmönen näin, mutta me ollaan valvottu se yö kumminkin.